Onko teillä hetkiäkään puhua Jeesus Kristuksesta? Jerome Jeesus Kristuksen nimeen. Auto. Vittu! Okei. Ei tämmönen vitu hyvää peliä. Idiootti, jatkosta housut. Mitä? Miten mä en osu tohon? Vittu! Joo, tarina. Tai vittu! Mitä helvet? Mä homot ampuu selkää. Niin, siitä sait. Ryömi sun lojatu. Mä oisin tukinut perseensä naamaa. Mä en voi ottaa sitä tosissaan, että se on Suomen presidentti. Niitten sen vitun TikTok-videoiden takia. Omena vai päärynä? No omena, ehdottomasti. Ei jumalauta. Olisitko mieluummin päivän selvinpäin vai kävisit avannossa? No avanto ehdottomasti. Missä? Mitä vittua? Miten sä nyt sinne menet? Mä en ilmoittautunut mihinkään vitu orgioihin. Mene sinä vittuun siitä. Saatte kohta snipusta päähän. Tai sitten iskee paniikkia ja saatte midarista päähän. Tässä on meikä menossa kävelemässä töihin. Aikuisten toimistotyöhön. Tommonen. Kontsaa. Haluat kontsaa? Joo, mä oon tulossa. Vaan näistä ei tai... Se on äijä. Oh. Villi, näytä niille. Tajus, et mä olin se puska. Miten ne tajus, et mä olin se puska? Vittu kun levii, vittu kun kiehuu. Saatana kun kuohua. Kohos joku 30. Minä! Liberon vaipoissa ei tule niskakakkaa. Mitä vittua? Don't have a good day. Have a great day. Hey yo, what the fuck?